toivot jo. Noille antavalle levännään, ne aina näyttävät lausuvan tulle, vain onnea kaukana kuivat käy. Siis pyöritä, lennätä, pelaavaa päätä, kun silmissä leikivät sä kenet lyö. Niin kaunista mua ei löytyä saata, kuin Saarenmaan nurmien kesäinen yö. Niin kaunista mua ei löytyä saata, kuin Saarenmaan nurmien kesäinen yö. Varjoissa tuovi, kun kaltea lumi, se lintujen laulua sinulle soi. Ei muuten nyt kuulet ja polttava on, niin kuistaa kuin omena kukkaset voi. Siis pyöritä, lennätä, pelaavaa päätä, kun silmissä leikivät sä. Saarenmaan niityt kuin kasteiden syli, yön helmassa lauluista helisee maa, ja taivaskin loistavi pilvien yli, ja polttava suunnelma turvata saa. Siis pyöritä, lentätä, pelaavaa päätä, kun silmissä leikivät sä kenet lyö. Siellä me nurmella vietämme johtaa, kyllä väärä aamulla kettä jo lyö, ja koskien aatokset teeni, ja tuo päivämme runnaat vie kohtia työ. Siis pyöritä, houkuta neitoa nuorta, sä kiiltävä tähtinen sotilas vaan. No. Kun me laulettiin tämä vuosi sitten, niin ensinkin meillä oli kaikilla vaaleanpunainen asu. Aha. Ja silloin meillä ei ollut vielä tätä istumajärjestystä, vaan sä istuit jakkaralla tässä. Niin totta, sun vieressä. Mun vieressä. Ja sitten me jälkikäteen vasta tajuttiin, että itse asiassa ei siinä ole mitään järkeä. Miksi sä istuit meitä korkeammalla ja tässä? Kyllähän meidän pitää olla papa molemmin puolin. Hän pitäisi muutenkin kasvanut vähän enemmän. Me ollaan tönkiä tämmöisiä. Sä oot kasvanut enemmän kuin melkein, niin kuin liinalla on melkein päätä pitempi. Joo, me ollaan tämmöisiä kääpiöitä. No me ollaan, mutta maastahan se pienikin ponnistuu. Mulla on vähän niin kuin mummolla pitkä selkä ja sulla on, mitä ihmiset ei tiedä, sulla on täällä aina tyyny alla. Ja sitten Liina istuu usein vähän kauempana. Joo, no niin. Sitten mä aina välillä katson, että miten sulla on noin pieni pää, mutta se johtuu siitä, että sä istut taaempana kuin me. Me ollaan isopäiset. Joo, kato nyt, kato sieltä. Eikö tullut pieni pää mulle? Ja nyt se kasvaa. Katoi kasvaa, joo. Kyllä, sillä näyttää olevan vaikutus. Mutta, mutta meillä on papan kanssa sama niin kuin pään muoto. Meillä on ihan silmät ja nenä asuu samalla paikalla. Ja ihan yhtä pyöreät kasvot, kun sä oot taas jotenkin erinäköinen. Tuuppa tähän papan viereen. Sulla on kapeampi tässä. Niin on.
Luoja on tehnyt muotia semmoisia. Siitä se vaan kasvoi ja hyvä tyttö tuli ihan. Kiitos. No niin. Kuka ne huomaa, kun mä mulkoilen teille? Hyvä on, kiitos. Nyt lopetetaan pennellemästä.